Painomme me pojat päälle, kun kerran keisarikin on jo tullut sitä katsomaan. Jotta saitte käydä siis saman sodan 2 kertaa. Sitä suurta rakkautta näkyy, ei koiraa. Maalaispojassa pinikin tiellä siellä riipsuttiin oikea miehemmi. Sanomme itseksemme varrottua. Niin, sitten me hävisimme metsän marjaa pois. Näin, kun lähtee karkuun, ja pian kuulla mikä oli syynäkin. Muistan. Niin, se oli aika luovaa aikaa se. Mutta pahasti heilu. Jaha, ihan me, kun kerran lupasin herää oikein kassakappale teatterille. Vaihtelevaa ja mukavaa hommaa sekin oli, eikö ollutkin? Voisitteko olla vähän hiljempaa?